Pidän näitä syytöksiä erittäin raskaina ja painavina ja oma oikeusturvani takia, vaikka pidänkin kohtuuttomana myös vaatimusta huumausainetestistä, niin oma oikeusturvani takia ja pyyhkiäkseni tällaiset mahdolliset epäilyt olen tänään käynyt huumausainetestissä, jonka tulos tulee noin viikon kuluessa. I didn't have any work meetings planned for that weekend. They are confirmed usually beforehand, and I didn't have any meetings, for example, Saturday or Sunday. I had work meetings on Monday that I, of course, handled, but we didn't have any government meetings during that weekend. I had time off and spent it with my friends and did nothing illegal. Nämä videot on yksityisiä, ne on kuvattu yksityisissä tiloissa. Olen harmissani siitä, että nämä ovat levinneet julkisuuteen. Kyse on ollut siitä, että olen ollut viettämässä kavereiden kanssa iltaa, juhlinut railakkaastikin kyllä, tanssinut ja laulanut. Käytettiinkö näissä tilanteissa päihteitä? Alkoholia, kyllä. Ei huumeita? No, ei ainakaan minun tietääkseni. Näillä videoilla puhutaan jauhojengistä. Osaatteko kertoa, mikä se on? En osaa kertoa, en tiedä siitä mitä. Onko vielä jotain muita videoita kenties, jolla teitä mahdollisesti on ehkä kiristetty? Ei minua ole kiristetty millään videoilla, ei näilläkään videoilla. Nämä ovat yksityisiä videoita ja niitä ei ole tarkoitettu julkisuuteen. Missä ne on kuvattu? Milloin ne on kuvattu ja kuka ne on kuvannut? Nämä on kuvattu kesällä ja ne on yksityisasunnossa kuvattu. En kommentoi tietenkään, kenen kotona nämä on olleet.